Ihana nähdä sua taas täällä. Mä ajattelin tällä kertaa näyttää sulle mun meikkelaukun sisällö. Lähdetään katsomaan, että mitä siellä oikein löytyy. Voin vähän samalla naputella. Sieltä löytyviä asioita. Mulla on vielä hetken aikaa tämmöset pitkät kynnet, mutta ei ole kauaa, sillä parin viikon päästä niin lennän taas Saariselälle töihin. Mä teen siellä Husky-safari-oppaan hommia, värkkikoira-oppaan hommia. Ja siellä ei todellakaan tämmöisellä kynsillä oikein tehtäisi yhtään mitään. Mä täällä Helsingissä, asun siis Helsingissä, teen vastaanottovirkailijan töitä. Nämä on taas kaksi ihan ääripäätä. Mutta täällä pystyy pitämään tommosia kynsiä. Mulla on täällä aamukaapit. Menen siis yövuoroon. Mulla alkaa 22.15. Työvuoro päättyy 7.15. Mutta mennään asiaan. Katsotaan, mitä tämä laukku on syönyt. Voitais ensin ottaa vaan mitä tästä päältä löytyy, elikkä ekana siellä on tämmönen contour-paletti. Täällä on muutamia tämmösiä sävyjä. Ja niistä voi sitten käyttää oman mielen mukaan. Siinä on muutamia tommosia onks noin nyt sitten muutama tommonen contour-sävy ja sitten tommosia bronzer-juttuja ja vähän korostuksia. Mä en noista sen tarkemmin tiedä, mutta ihan hyvä ollut. Ostin normaalista itse asiassa nämä molemmat ja ei maksanut kyllä paljon. Joten jos tarvitsee, niin tossa on ainakin ihan ok ajaa asiansa. Sitten on tämmönen Täällä on aika kivoja sävyjä. Mä en oo ihan hirveästi tätä käyttänyt, koska mä en ihan hirveästi luomivärejä käytä. Se johtuu siitä, että mä en ihan hirveästi osaa niitä laittaa. Ihan jotain perusjuttuja tonne, mutta tää on kuitenkin ollut ihan kiva. Seuraavana meikkilaukussa on ihan tämmönen perus. Ihan tämmönen perus meikkisieni. Olikohan tää mikähän tää nyt oli? Siis mä ostin tän ihan muutama päivä sitten, mutta mä en muista enää yhtään mikä tää merkki oli. Real Techniques taisi olla. Joo. Ei taas toimi pää yhtään, mutta sehän ei haittaa. Semmoitteinen. Katsotaanpa sitten seuraavaksi meillä on täällä. No tässä on itse asiassa tämmönen tämä on Super Hot Misting Spray Ultra Matte.
hiuslasit.